Kilpailun masterauto on käynyt kiertämässä radan ja homma on sillä hyväksytty, kun tuo lippu annetaan lähettäjälle ja sen jälkeen se onkin sitten kilpailun johtajalla lupa laittaa kilpailu käyntiin. Ensimmäinen ratakierros täynnä, se menee Saharille, JR Racing Opel kakkosena jatkaa edelleen Auvinen Volvollaan ja kolmos paikalla. Sitten numerolla 6 Ramisystä Transharva Volvolla ja haastaa Auvista ja Auvinen pyörähtää ja menettää siitä sitten tuon semipaikansa. Nythän on Systä sitten iskussaan. Jodin ja odotetusti Kaaposti ottaa kärkipaikan. Sitten Maijala käy taistoa ja nyt pompahtaa. Ja nyt taas mennä kyllä ohjauslaitteistot siihen malliin, että remontti alkoi ja kaikki heti ekalla. Ja 2 vain jatkaa. Semifinaaleihin. Katsotaan sitten. Ja Kuukkula, kun siellä Saapilla on tulossa kärki. Hupsista keikkaa. Nyt viedään Kuukkulaa. Ei ainakaan tässä vaiheessa ole menossa sitten kärkeen ruutulippu käsissä. Inkeroisten maastoa jo EVK-luokan voittaja tänään on Juha Hämeenkorpi. Kakkoseksi Harri Laapotti. Kolmoseksi ajaa Jarno Virta. 4. Juuso Suppula. 5. Roope Tykkyläinen. Ja lähtemättömänä tänään 6. Jukka Mäkiranta. Kyllä Korhonen tässä vaiheessa ottaneen tuon kärkipaikan ja nyt se onkin tiukempaa. Nyt Korhonen jäi kyllä pahasti ulkopuolelle. Oho, siellä käy jo Peltola 2 pyörällä, mutta ei onneksi tullut kaatoa, mutta jotain lähtösuoran kiihdytys. Kuka sen voittaa? Nyt on tilanne niin jännittävä, että Kerolalle meni. Ja sitten meni Halmeelle ja Ulmalalle. Hienosti me selvittiin tästä. Jaha, siellä ei sitten hokastu kilpailija numero 25, että siellä oli ruutulippu esissä. Nyt ihmettelee, että mihinkäs kanssa kilpailijat hävisi. No. Lähtö liikkeellä. Kenepäs sieltä tulee sitten? Härkönen kyllä sitten keskimmäiselle pomppasi ja sieltä tuli sisältä se reikä. Se oli nätti ajosuoritus. Härköselle vielä tuo viimeinen niin sanottu vaikea paikka ja se on tuo varikkokaari. Ja kyllä siellä Mentula käy vähän koputtelemassa, että haluaisi tulla, mutta ei siitä Lassi häirinny. Ruutulipulle tullaan, Inkeroisten maasto ajo tuuppariluokka ja voitto on Lassi Härkönen, Pieksämäki 2 tänään. Mikko Mentula 3. Jaakko Tenhonen, 4. ajaa Joona Jääskeläinen, 5. on Teppo Puttonen ja 6. keskeyttänyt Jesse Silvasti. Ja ainakin näin etukäteen on tämän tauon pituudeksi ilmoitettu 30 minuuttia, mutta hetken kuluttua varmaan kilpailun johto. Miten sitten Laapotti saa märällä irti tuon akuvollen? Ja se sieltä vaan irtoo Härkönen kärkeen. Ulmalatien kolmas paikalle. Sitten Tammentien kärkkäinen ja häntiä hoitelee sitten, että nousiaisen Sami. Aha, sielläkö Tammentien sitten pyörä? Tähän on silleen jatkuu. Mutta Kärkkäinen nousee sitten vähän ahdistelemaan siellä Ulmalan minnaa, mutta sitten pyörähtää ja sekin ahdistelu syytös voidaan repiä. Ei tuomiota. Lähettäjän käsi ylhäällä ja lippu piilosta. Näin. Ja näin on A-finaali liikkeellä. Ja Hämeenkorpi lähtee. Kyllä tulee. Mutta hyvin tuli Ikäheimonenkin. Mutta auton mitta riitti. Ja nyt pyörähtääkö Hämeenkorpi ja pyörähtää Ikäheimonen. Ja kuka sieltä? Mut ei, hienosti kyllä Hämeenkorpi hoiti homman. Kyllä oli hieno veto. Puttonen 2, Mentula tulee 3 paikalla. Silvasti 4, 5 tulee Jaatinen. On saanut vähän pusua ja osumaa. Ja näinkö sitten Ikäheimonen keskeyttää tuonne
ekaan kaarteeseen jää sieltä hyvä ohituspaikka pois. Ja liput on ylhäällä ja Ikä Heimonen tänään kuudes. Ensimmäinen ratakierros täynnä. Hämeenkorpi edelleen kärjessä. Puttonen kakkosena. Parikymmentä metriä tulee Mentola. Sitten on jo pidempi koko pääsuoran mittainen rako. Silvasti tulee neljäntenä ja Jaatinen tulee keulat länässä sieltä. Sen kun kerkiää, ei varmaan ole ihan parempia autoja enää tuokaan ja on sen verran pyörät sojottaa sinne sun tänne. Ollaan toisella ratakierroksella. Vielä on reilu kierros jäljellä ja kova taistelu on vielä tuosta voitosta, mutta ottaako tänäänkin Hämeenkorpi sitten tuplavoitot? Lähdetään viimeiselle Hämeenkorven johdolla edelleen Puttonen kakkosena. Mentola tulee kolmantena, Silvasti neljäntenä, viidentenä Jaatinen. Jaatinen taas nousta sieltä sitten nelospaikalle. En näe nyt tuota tilannetta, mitä tuolla kävi. Ja nyt lähtee sitten Puttonen siihen viimeiseen yritykseen ulkokautta. Mutta ei tuota tulosta, ei tuota tulosta. Päivän tuplavoittajaksi tänään Hämeenkorpi. Puttonen on toinen, Mentula kolmas. Ja katsotaan sitten, kuka sieltä se neljäs on. Ja kuka viides? Päivän neljäs on Jaatinen, viides Silvasti ja kuudes keskeyttänyt Ikä Heimonen. Ja hetken kuluttua kuullaan sitten tuo viimeinen varmistettu tieto, on viimeisen tauon pituuden, mitä varmaan vähän yhdessä. Ahola ja Ikä Heimonen. Ja nyt kumpi pomppaa vai pomppaa kumpikaan keskimmäiselle. Tultiin aika lujaa tänne kaarteeseen. Hienosti kyllä Ahola tyrkkää kuplavaakenillaan. Ruutulippu odottaa. Inkeroisten maastoajo 2020 nuorten luokan voittajaa ja sehän on numerolla 125 ajanut Simo Suni Lumen urheiluautoilija. Ja kakkoseksi ajaa numerosta 13 kun Helman Heinolan urheiluautoilija saksarimaton Ford Honda. Kolmas paikalle tänään 123 numero Jami Selipäisemin urheilut Ruttuset Racing Toyota. Vähän vielä piirtelee siinä viime metrillä. Ja neljänneksi ajaa sieltä numerolla 112 Kaapaholla Lopenulla Punaportti VV. Ja loput tietot luetaan taulun. Mitä, onko siellä matikaisella nyt jotain ongelmia vai rupesiko herranen aika ja hipsu pipsun kumminkin sinne finaaliin sitten Matikainen. Ja vieläkö siitä kerkiää Sipari ottaa tuon semifinaalipaikan? Kyllä. Ja sitten tuonne kuljettajattaret ja lähimpänä siinä sitten Nina Rinkinen Volvollaan, joka lähteekin tuolta ulkokautta hakemaan ohitusyritystä. Katsotaan, tuottaako se tulosta. Mikäs Riinal vähän lipsahtaa ulos vai kierretäänkö siellä sitä isoa monttua? Taitaa käydä niin. Siinä kakkospaikalla tulee sitten Saara Timonen. Ei. Ja nyt se boksahti sitten tuo Riinan auto ja Timonen nousee sinne kärkipaikalle. Rinkinen tulee kakkosena ja Haimila kolmospaikalla. No, mutta kärjessä. Mitä Uumala Heinolasta? Selän kyllä Racing Via. Ei Mäkeläkään ole vielä periksi antanut. Kyllä sieltä takaa tullaan sen kun vaan pystytään ja kyvetään. Ratkaiseeko sitten, tuleeko muutoksia tuolta varikkokaarteessa? Ei näyttäisi. Tuo viimeinen heitto tuossa tornin takana suuressa ratkaisussa. Siihen tullaan varmasti. Ei hypitetä. Ruutulipulle tullaan naisten luokan voittoon. Mika Ulmala Heinolassa, Mäkelä Racing Pia. Kakkoseksi Vivian Mäkelä Orimetältä Retu Racing
viiät kolmanneksi tulee sieltä Viina Laatotilaa, niin korjalla on todella Aku Hollella. Neljäs on Päivi Pentula Luumäätä, ahoittuu sinne viiät. Ja viides, sitten Suvi Matikainen, Konevene Moottorikero urheilautolle, Matikainen Motorsport viiät. Suuret kiitokset kaikille. Ollaan sitten äänessä vielä kerran tänään. Palkintojen jaossa. Moi moi!